Tervetuloa tänne Isojärven kansallispuistoon. Mä ensimmäiseksi kerron teille niin, että mun nimeni on Ilkka Talvi. Hauska avata. Tervetuloa. Tosiaan tulkaapa sen verran lähelle, että näette vähän tästä kartasta tarkemmin. Mä esittelen muutamalla sanalla tämän Isojärven kansallispuiston ja vähän missä me kuljetaan tänään. Eli Isojärven kansallispuisto on perustettu 1982. Sitä on laajennettu jonkun verran tätä pohjoisosista tai Itäjärven pohjoispuolelta. Ja on tuommoinen 22 neliökilometriä kooltaan. Täällä näkyy nämä polkureitistöt, mitkä kulkee. Niitä on tullut itse vähän lisääkin tämän kartan jälkeen. Ja meidän tämän päivän reitti kulkee oikeastaan voisi sanoa, että tuon Kannuslahden ympäri mennään noin 3,5 kilometrin luontopolkua pitkin. Pysähdytään sillä tarpeen mukaan. Mä esittelen teille muutamia kivoja kohteita ja sitten vähän ärsytetään teidän erilaisia aisteja. Ja mä toivon, että teille kaikille jää tästä semmoinen mukava ikään kuin muistikuva. Se on nimenomaan sitä hyvinvointimatkailua. Minkä takia tämä kansallispuisto on perustettu? Tämä on aika paljon samanlaista kuin on tämä Päijänteen alue. Ensinnäkin täällä on tosiaan tämmöinen vuonomainen Isojärven järvi. Syvimmiltä kohdalta lähemmäs 80 metriä. Jotkut isännät sanovat, että kyllä täällä yli 100 metriä löydetään, mutta ne on aina paikallisia juttuja. Mitä täällä on tämmöistä hirveän mukavaa paikallista? Puhutaan hoiloista. Oletteko koskaan kuullut sanaa? Se on hyvin paikallinen sana. Mä oon sen kuullut täällä ja sitten tuolla meidän perällä yhdestä paikasta löytynyt sama. Se tarkoittaa tämmöisiä pitkäomaisia murroslaaksoja, jotka on syntynyt noin 200 miljoonaa vuotta sitten, kun meillä on ollut vielä vulkaanista toimintaa ja tämä Suomikin on sijainnut pikkusen eri paikalla. Sitten täällä on eri-ikäisiä metsiköitä. Vanhemmat metsiköt löytyy Hevosjärven alueelta. Täällä on yli 350 vanha mänty. Erikseen merkittynä, käykää joskus halailemassa, se on nähnyt aika paljon erinäköisiä tapahtumia tässä meidän historiassa. Ootte käyneet? Hieno homma. No tästä näistä nimistäkin näkyy jonkun verran tätä historiaa, mitä on tapahtunut. Täällä on tapahtunut. Täällähän on ollut hakkuut viimeksi 60-luvulla. Ja täällä esimerkiksi löytyy tämmöinen paikka kuin Viinahoila. Tämähän viittaa ihan näiden metsureiden. Eli siihen aikaan jätkiä harrastuksia. Sitten nämä lammet, mitä täältä ja järvet löytyy tätä itse Isojärven sisältä. Nämä on monet hirveän kirkasvetisiä, ne on lähdepohjaisia. Suuri osa puustosta täällä on joko mänty tai kuusi kangasta. Jonkun verran löytyy, näkee täällä pieniä puroja, niin myöskin tuommoisia. Miten mä nyt sanoisin? Eli siinä on parempi maapohja. Monesti tulee lähteestä lähtee noin purot. Sillä kasvaa vaativia kasvoja. Kaksi kämppää täällä on vielä, jotka on tuossa 50-luvun taitteessa rakennettu. Lortikka ja sitten Heretty. Ja Heretty on hyvin mennäänkin tuossa. Sitten täällä on näitä tulistelupaikkoja useampia. Ja jossa voi myöskin majoittua. Parantan pariksi yöksi yleensä näissä metsähallituksen paikoissa. Kannuslahti on ainoa paikka, jossa pystyy tekemään tulet silloin, kun metsäpalovaroitus. Mutta tämä enempää ei nyt tästä. Mennään katsomaan, kokemaan, jutellaan. Ja päästä kokeilemaan vähän erilaisia juttuja, mutta ettei välttämättä koskaan kokeilla. Onko kysymystä? Ei, kiitos. Tästä lähdetään. No niin, nyt lähdetään tätä luontopolun lenkkiä kiertämään, eli tuo kannus tosiaan lahto kierretään ja matkaa meille tulee oikeastaan tuo 2,5-2,6 ei vee paikkansa, kun me ei käydä tuolla niemessä, vaan mennään suoraan tuonne Kannuslahteen, eli semmoinen vähän repas 2 kilometriä mä nyt saan matkaa.
Niin kuin näette, täällä on hyvin merkitty opasteet. Samoin jos kamera vähän seuraa, että se ei olekaan muuten yhtä antaa. Saatko sä kuvan tuolta, ottaako tuolta asti, mistä näkyy noin? Joo. Eli värikoodit myöskin kertoo, mitä reittiä sä oot lähdössä liikkeelle. Ja kaupunkilainenkaan ei voi eksyä. No itse asiassa tästä lähihoitajaporukasta yksi perhe oli eksynyt. Se on tietysti tänä päivänä ihminen on vähän erikaantunut tästä luonnosta. Ei muuta kuin punaiset ja siniset. Tosiaan tämä on tämmöinen mekin luokituksen mukaan, tämä on keskivaikea reitti. Yksi nyt kilometrillä alle 120 metriä on se korkeusero maksimissaan. Sitten tämä on aika kivistä ja juurakkosta, mikä tekee tämän jonkun verran luikkaaksi. Jonkun verran nousua ja laskua löytyy. Mutta meidän tarkoitus ei ole kiirehtiä täällä, vaan nauttia luonnosta. Käytetään ihan 3-4 tuntia tähän taukoon. Sä tervan käytön. Se johtui siitä, että kun ne ei pystynyt laboratoriossa tutkimaan, mitä se aine on, niin nehän tietysti päätti, että nyt se kielletään. Mutta näyttää nyt siltä, että se saa sen käyttö jatkua. Tässä on hyvä kuva, kun tehdään tuommoista miilua. Oletko kuulleet koskaan tervan miilusta? Eli tuossa on ihan kantopilkkeitä, tai no, osa voi olla sitten pystyyn kuivaneita ja kuivatettuja mäntyjä, se on parhaiten saa. Mä oon kotia kuljettanut ihan metsästä semmoisen ison kannon ja siitä mä oon eilen käynyt nää kirveellä ottamassa teille mukaan, mutta vähän enemmän, että mulla on talveksi. Se on aika paljon oli tuota tervasta näissä. Ja se on ihan kannon pinnassa. Joo. Mä en tässä parhaisiin paikkoihin vielä käy. Ja mä kerron teille tarkemmin, mitä teidän tulee tehdä. Eli sokkolinat nyt ensiksi niin, että ette näe. Täytyy varmaan laittaa tuo puhelin kiinni, kun sehän voi tilata tämän koko houkun. Mä kaivan täältä jotain mun pussusta. Tuosta mä annan sulle käteen. Tää vielä kädessä. No niin, kuin kans. Täältä keijolla. Kyllä. Mä annan sullekin tänne. No, oman saat tuosta pistää vaikka taskuun. Nyt kattakaa se esine ja pistäkää sinne nenän alle ja haistelkaa ihan rauhassa. Ruvetkaa antaa muistojen tulvia mieleen. Ensimmäinen ajatus, mikä teille tästä tuo, pankaa se mieleen. Jos sieltä tulee joku toinenkin vahva muisto, ottakaa sekin sinne tavallaan teille esille. Kiirettä ei oo. Saatte haistella ihan rauhassa. Täällä näyttää, että täällä on otettu jo esine alas. Saatte ottaa liinat silmiltä pois. Kaikki varmaan tunnistin, mikä teillä oli siellä kädessä.